Hyvää iltapäivää ja tervetuloa taas virtuaalisille koulutusalasafareille. Minun nimeni on Irja Palo ja työskentelen Silta-hankkeessa ohjelmoijana. Järjestämme tässä kevään aikana kolmen hankkeen yhteistyönä ammattiopisto Lappian koulutusalasafareita. Ja esittelyt antavat hyvää tietoa alalla opiskelusta ja työmahdollisuuksista ja ylipäätään, mitä siellä alalla tehdään. Alaesittelyitä koordinoivat Silta siirtymät maahanmuuttajat urapoluilla hankkeen lisäksi JOOK, jatkuvan oppimisen ja osaamisen kehittämisen hanke, ja ÄRM, Kemi-Tornio-alueen äkillisen rakennemuutoksen kehittämishanke. Nämä esittelyt tallennetaan myöhempää katselua varten. Tänään esittelyvuorossa on puhtaus- ja kiinteistöala. Ala esittelee meille osaamisala vastaava Anu Soininen ja opettaja Arto Tenno. Esityksen aikana voi kysymyksiä laittaa sinne chat-kenttään ja sitten esityksen lopuksi voi esittää suullisesti kysymyksiä. Tästä pitemmittä puheitta, niin Arto ja Anu, olkaa hyvä. No niin, kiitoksia Irja. Alaanpa täältä kuule jakamaan tätä meidän puhtausta kiinteistöpalvelukoulutuksia, mitä mistä ne oikein koostuu. Pitemmittä puheitta vaan asiaan, eikö näin menetti. Ja joo, kyllä, nyt varmaan pitäisi. Joo, hyvä näkyy. Eli perustutkinnoistahan me lähdetään täällä liikkeelle ja meillä on tässä toimitilahuollon alalla, eli täällä meillä puhtauspuolella, niin tämä toimitilahuoltaja, joka on 180 osaamispistettä. Ja sittenhän meillä näissä aloilla myös on tuo kotityöpalvelu, eli siellä valmistuu näitä kodinhuoltajia, jossa on tuo sama 180 ospia. Ja sitten tämä Arton kiinteistöhoito, mistä Arto saa sitten kertoa enemmän, niin sekin on perustutkinnossa tuo kiinteistön hoitaja ja 180 osaamispistettä. Ja opinnot koostuu näistä pakollisista ammatillisista ja sitten valinnaisista ammatillisista, jotka on sitten yhteensä tuo 145. Eli meillä on toimitilahuollon alalla se 75 ospia on sitten niitä pakollisia. Ja kertooko Arto tuosta kiinteistönhoitajasta, että miten siellä? Joo, siinähän on tosiaan on ne pakolliset tutkinnon osat ja sitten ne valinnaiset. Niitä nyt on sitten totta kai jokaisen opiskelijan kanssa niin henkilökohtaistamisen kautta mietitään, mitkä on ne valinnaiset tutkinnon osat. Ja nyt jos ajatellaan, että toimitilahuoltaja, kodinhuoltaja ja kiinteistönhoitaja, niin ne on yksi yhteinen pakollinen tutkinnon osa. Eli se on se asiakaslähtöisten puhtaisen kiinteistöpalvelujen tuottaminen. Eli se on semmoinen yhteinen tutkinnon osa, joka on kaikissa niissä, onko sitten toimitila, kodinhuoltaja tai kiinteistönhoitaja, niin he käyvät sen osion siinä läpi. Tuossa sitten voidaan myöhemmin katsoa se, miten ne sitten muodostuu nuo asiat. Kyllä. Ja tosiaan meillä on niitä valinnaisia yhteensä, eli meidän kaiken kolmen osaamisalan sisällä on nämä 29, eli voidaan niin kuin ristiin toiselta osaamisalalta valita niitä. Ja sittenhän meillä on kaikilla nämä yhteiset tutkinnon osat, joita on se 35 osaamispistettä. Ja kaikissa perustutkinnoissa sieltä löytyy tämä viestintä- ja vuorovaikutusosaaminen 11 osaamispistettä ja matemaattis-luonnontieteellinen osaaminen 9 osaamispistettä ja yhteiskunta- ja työelämäosaaminen 9 osaamispistettä. Ja sitten vähän riippuen aikaisemmasta, jos on aikaisempaa jotakin opintoja suoritettu, niin opintojen kesto noin 2-3 vuoteen. Ja tosiaan tässä avataan vähän enemmän, eli
tässä on sitten esimerkinomaisesti toimitilahuollon alalta. Eli pakolliset ammatilliset tutkinnon osat, joista Arto tuossa jo sanoikin, niin meillä on tuo asiakaslähtöinen puhtaus- ja kiinteistöpalvelujen tuottaminen 15 osaamispistettä. Ja sitten tässä on ylläpitosiivouspalvelut 30 ja perussiivouspalvelut 30 osaamispistettä. Eli tuossa on kaikki pakolliset tässä. Ja sitten niitä valinnaisia saadaan sieltä 29 valita. Ja tässä esimerkiksi on valittu oppilaitokset ja päiväkotien puhtauspalvelut, eli tuolla julkisella sektorilla joku jossakin koulusiivouksessa esimerkiksi, tai sitten päiväkotisiivouksessa. Sitten koneiden käsittely puhtaus- ja kiinteistöpalvelualalla, eli tämä voidaan toteuttaa täällä meillä puhtauspuolella tai sitten tuolla kiinteistöpuolella niiden kiinteistön hoidon koneiden parissa. Sitten hotelli- ja majoitustilojen puhtauspalvelut esimerkiksi, niin tämä suoritetaan tuolla hotellimaailmassa. Ja uima-allais- ja kylpylätilojen puhtauspalvelut, eli esimerkiksi uimahallien siivouspalveluissa. Sitten kodinhuoltaja, 180 osaamispistettä, eli se kotityöpalvelun osaamisala, ja täällähän tehdään tätä työtä siellä kotiympäristöissä, ja pakolliset taas täällä on se asiakaslähtöinen puhtaus- ja kiinteistöpalvelujen tuottaminen, 15 osaamispistettä. Sitten nämä alakohtaiset avustamis- ja asiointipalvelujen tuottaminen ja kotisiivouspalvelujen tuottaminen, 30 osaamispistettä kumpikin. Eli näistä tulee se 75 pakollista. Ja valinnaisia esimerkiksi voidaan sieltä valita esimerkiksi kodin ruokapalvelujen tuottaminen. Ja meillä perustutkinnossa on kaikki nämä 20 osaamispisteen arvosia, paitsi siellä oli muistaakseni terveyskeskusten puhtauspalvelujen tuottaminen oli 40. Mutta tässä sitten asuinkiinteistöjen puhtauspalvelut 20, kiinteistön toimintakunnon arviointi, eli tämä on nyt sieltä kiinteistöhoidon puolelta 20 ospia ja piha- ja ulkoalueiden hoitaminen 20 ospia. Eli tässä on esimerkki semmoisesta, että on ristiin valittu näitä toisesta osaamisalasta. Ja sitten kiinteistöhoidon osaamisala, eli kiinteistöhuoltopalvelut. Ja siellä on tosiaan, mitä jo aikaisemmin ollaan monenkin kertaan kerrottu, tuo ensimmäinen pakollinen 15 ospin asiakaslähtöistä puhtaista kiinteistöpalvelu tuottaminen. Sitten kiinteistö yleishoito ja valvonta ja kiinteistöteknisten järjestelmien hoitaminen on niin sanotusti alakohtaisia pakollisia. Ja ne on sitten nuokattaa periaatteessa kaikki, mitä nyt kiinteistönhoitajan tarvii tehdä ja mitä hänen pitää osata. Ja sitten nuo valinnaiset tutkinnon osat niin sanotusti täydentää ja tukee sitten noita pakollisia tutkinnon osia. Ja sitten tuossa on otettu valinnaisia tuommoiseksi esimerkiksi asuinkiinteistö- ja puhtauspalvelun tuottaminen. Tämä on sieltä siivouspuolen osiosta napattu. Ja sitten on ilmanvaihtokoneiden toiminnankyvyn ylläpitäminen. Ja sitten on koneiden käsittely puhtaassa kiinteistöpalvelun alalla sekä LVI-järjestelmien toiminnankunnon ylläpito. Eli nämä on pääsääntöisesti jos ajatellaan kiinteistönhoitajan työtä, niin se on enempi siihen niin sanotusti tekniikkaan liittyvää asiaa. Mutta toki voi valita sitten myös ristiin sieltä siivouspuolen valinnaisistakin osista, että se on aivan siitä kiinni, että mikä on itsellä minkälaisen tutkinnon haluaa tehdä. Että siinä mielessä kun tässä ajatellaan tässä sitten periaatteessa kolmen eri niin sanotusti eri ammattialan ihmisiä valmistuu, niin se on periaatteessa semmoinen vahvuus, että voi valita sitten ristiin noita tutkinnon osia, vähän niin kuin räätälöi ja oman näköinen tutkinto. Kyllä. Eli tämä tuottaa niitä moniosaajia sitten tänne meidän työelämään. Et tosi hyvä mahdollisuus.
Ja sitten tuota ammattitutkinto, tutkinnot meillä, eli nämähän on kaikki 150 osaamispistettä, ja meillä puhtauspuolelta toimitilahuoltaja tulee sieltä toimitilahuollon osaamisalasta, ja myös laitoshuoltaja. Eli tässä on tuota, sitten sinne sairaalamaailmaan on tämä laitoshuoltaja suuntautunut, ja sitten toimitilahuoltaja hoitelee kaiken tämän muun työelämän täältä, eli muu julkinen sektori ja yksityinen sektori. Ja sitten kodin huoltaja on tuolla kotityöpalvelussa. Ja kiinteistö, no niin, sano vain alkaa. Joo, niin ja kiinteistö hoitoalalla, niin sieltähän tosiaan, ettei olisi liian helppoa, niin siellä valmistuu kiinteistöhoitajia ja teknisiä kiinteistöhoitajia. Eli sieltä tulee niin sanotusti kiinteistöhoitoalallekin kahteen portaaliin valmistuu. Ihan sen mukaan, että mikä on opiskelijalla innostus. Kyllä. Ja tosiaan nuo opinnot koostuvat niistä ammatillisista pakollisista 60 ospia ja sitten niitä valinnaisia tutkinnon osia, sitten opiskelija valitsee se 90 osaamissuoritepistettä. Ja totta kai niin kuin kaikissa nykyisissä tutkinnoissa, niin opinto ja kesto, se on pikkusen siitä henkilöstä kiinni, että miten opinnot etenee ja mikä on aikaisempaa kokemusta ja näkemystä ja tietämystä, niin noin vuodesta kahteen vuoteen on sitten kokonaisuutena opintojen kesto. Kyllä, ja tässä ammattitutkinnosta, eli taas on sielläkin ne pakolliset, jotka on se asiakaslähtöinen puhtauspalvelujen tuottaminen ja sitten ylläpitosiivouspalvelut. Yhteensä 45 ja yhteensä on sitten 60 osaamispistettä. Ja valinnaisia voi taas valita sieltä. Eli oppilaitosten ja päiväkotien puhtauspalvelut on tämmöinen erittäin suosittu valinnainen. Perussiivouspalvelut on semmoinen, mitä tarvitaan sitten monesti meillä työelämässä, ja tämä muodostaa niin kuin semmoisen vahvan parin sitten siihen osaamiseen, että miten sitten toimii sitten missä tahansa yksityisellä tai julkisella sektorilla, niin näillä kyllä pärjää sitten tosi pitkälle. Ja sitten ympäristöhuoltopalvelut on semmoinen, mikä koko ajan on niin kuin kasvava ala meillä, ja tähän panostetaan nyt aika paljon, eli kiertotaloustietämystä tullaan tarvimaan meillä työelämässä enemmän ja enemmän, ja tähän liittyvää osaamista niin kuin koko ajan kaivataan lisääntyvissä määrin. Ja sitten tosiaan siellä sairaala työympäristönä, eli tämä laitoshuoltaja, niin siellä myös pakollisiin kuuluu tämä asiakaslähtöinen puhtaus- ja kiinteistöpalvelujen tuottaminen, ja sitten tähän liittyen myös sitten niin tuo laitoshygieniapalvelut 40 osaamispistettä, eli tässä on ne pakolliset, mitä täällä sairaalamaailmassa sitten tarvitaan sitä osaamista. Ja sitten valinnaisia, esimerkiksi perussiivouspalvelut on sielläkin tärkeitä, ja sitten laitoshuoltopalvelut on semmoinen myös, mikä kuuluu tähän suositeltaviin ainakin vahvalla suosituksella. Eli siellä sairaalaympäristössä tarvitaan tätä osaamista erityisesti, ja esimerkiksi sitten ympäristöhuoltopalvelut. Sitten kun työympäristön on kodit, niin täältä valmistuu näitä kodinhuoltajia. Ja pakollisena asiakaslähtöinen ja puhtauskiinteistöpalvelujen tuottaminen 15 osaamispistettä, ja sitten kotisiivouspalvelut on se tärkeä pakollinen tässä. Valinnaisia voidaan esimerkiksi avustaminen ja huolenpito tai avustaminen ja asiointipalvelujen tuottaminen, sitten esimerkiksi tuo kodin ruokapalvelu. Eli nämä ammattitutkinnossa nämä kaikki tuo 30 osaamispistettä. Ja sitten kiinteistöhoidon osaamispuolella 150 ospia on tämä itse kiinteistöhoito. Siellä on pakollisia
niin kuin varmaan on tullut jo moneen kertaan sanottua, niin on asiakaslähtöistä puhtaista kiinteistöpalvelun tuottaminen. Se on se 15 OSPin palikka, ja sitten kiinteistöhoitajan tittelin omaava niin suorittaa tuommoisen kuin kiinteistön toiminnankunnon ylläpito. Ja sitten valinnaisia. Se on tietenkin aivan kaverista kiinni että mitä valinnaisia valitsee, mutta tuossa nyt esimerkkinä tuommoinen ilmanvaihtokoneiden toiminnankunnon ylläpito, kiinteistöautomaatio, säätö ja ohjaus ja piha- ja ulkoalueiden hoitaminen tulee nyt, on tuohon nostettu tuohon esille. Ja tietenkin jos ajatellaan niin kuin kiinteistöhoitajan työtä kokonaisuutena, niin siellä tuo kiinteistöautomaatio on kumminkin semmoinen tärkeä elementti, että se on niitä, mitä minä niin kuin henkilökohtaisesti suosittelen, että opiskelija niitä suorittaisi, ottaisi valinnaiseksi tutkinnon osaksi ainakin automaation. Kyllä. Ja sitten miten meille pääsee opiskelijaksi, niin jos ei ole aiempaa koulutusta, niin yhteyshaun kautta. Ja lukio, jos on suoritettuna tai muuta koulutusta, niin ihan tuolta Lappian koulutushaun kautta. Eli tässä meillä on linkki sinne suoraan. Ja aina voi myös opiskella omaehtoisesti. Ja ihan samaa reittiä mennään, eli Lappian koulutushaun kautta tulee täyttää sitten nämä hakulomakkeet. Ja jos on töissä ja on ilmennyt sitten halua tai kiinnostusta suorittaa niin kuin tutkinto tai sitten tutkinnon osia, niin tästähän voi alkaa sitten työnantajan kanssa keskustelemaan ja solmimaan oppisopimus. Eli tämä on ainakin aikuisopiskelijoilla ja aikuisilla ihmisillä tosi näppärä ja semmoinen jouheva tapa opiskella meillä ja erittäin suosittu. Ja tosiaan täältä Lappian oppisopimustoimistosta saa lisää tietoa ja meillä Hakalan Maija suorittaa sitten tässä tätä asiakaspalvelua tähän liittyen. Ja jos on oikeus työttömyysetuun, niin sitten voi tällä työttömyysetuudella myös opiskella meillä, eli hakeutua TE-palveluiden kautta meille opiskelemaan. Eli siellä on se TE-toimiston sivustoilla on tämä TE-palveluiden koulutukset, josta sitten voi klikata itsensä opiskelemaan. Ja alan työpaikkoja tässä on esimerkiksi toimitilahuoltaja, niin kodinomaisia laitoksia, vanhainkoteja, sitten tosiaan se yksityinen sektori, että sieltä monenmoisia yrityksiä, sitten tietenkin julkinen sektori, eli kaupungit, tilapalvelut toimii meillä suurena työnantajana. Ja mitenkäs Arto? No kyllähän ne työpaikat on periaatteessa nämä yksityiset kiinteistöhuoltoyritykset ja sitten nämä julkisen sektorin kunnat ja kaupungit, jotka sitten työllistää. Että täällä Kemi-Tornion alueella ei ole sitten semmoisia ainakaan kovin paljon on semmoiset, että joku yhdistys pyörittäisi tämmöistä kiinteistöhuoltotoimintaa, että enempi se on se yksityiset yritykset, jotka sitten harjoittaa tätä toimintaa. Kylläkin tuo julkinen sektori, eli kunnat ja kaupungit myös työllistää. Siellä on jos ajatellaan sillain tuosta oli jäänyt ilmeisesti meiltä yksi laisi pois siitä teknisestä kiinteistöhoitajan suuntautuneisuudesta, siellä enempi niin kuin keskityttää sitten, jos sen valitsee, niin siihen tekniikkaan. Ja tekniikkahan on tietenkin siinä mielessä, että se talot, kiinteistöt, rakennukset ei toimi ilman tekniikkaa. Tietenkin se, jos valitsee sen kiinteistöhoidon osaamisala, siellä myös pakko on opetella ja osata sitä tekniikkaa, mutta siellä kumminkin, että siellä on se mahdollisuus siihen tekniikkapuoleen myös keskittyä, että siellä jää sitten enempi nämä piha- ja ulkoalueet ja siihen liittyvät työt sitten vähemmälle. Kyllä. Ja tässä sitten on näitä jatko-opintoja, eli mihinkä voi perustutkinnon jälkeen jatkaa esimerkiksi ammattikorkeakoulututkintoihin, eli onko tässä Arton
Joo, minä voin jatkaa siitä. Eli tosiaan se perustutkinnostakin, kun perustutkinnon suorittaa, niin se antaa niin sanotusti mahdollisuuden alkaa ammattikorkeakoulututkintoihin opiskelemaan. Eli siellä on insinööri, eli AMKI-insinööri, rakennus- ja yhdyskuntatekniikka. Se on ihan hyvä ala, insinööri ja AMKI-talotekniikka, eli entinen LVI-insinööri, niin se on nykyään hieno nimi talotekniikka. Ja sitten insinööri myös tuo sähkö- ja automaatiotekniikka, ja sitten tänne palvelupuolelle, eli restonomi, AMKI, palvelujen tuottaminen ja johtaminen, ja sitten talouspuolelle myös, eli Tradenomi, AMKI, liiketalous ja yrittäjän koulutusohjelma on mahdollista lähteä suorittamaan. On myös puhuttu, tietenkin sitä on jo puhuttu monta vuotta, että olisi niin kiinteistöpalvelualalle olisi joku oma insinööritutkinto, mutta sitä ei ilmeisestikään opetus- ja kulttuuriministeri ole vielä sitä keksinyt eikä ole hoksannut, että mikä se pitäisi olla sitten ja miten se lähdettäisiin sitten viemään eteenpäin. Mutta nämä on niitä niin sanotusti ammattikorkeakoulututkintoja, mitkä tästä puhtaassa kiinteistöpalvelualan opiskelijat on sitten niin sanotusti suuntautunut ja lähtenyt opiskelemaan. Kyllä. Ja sitten alemman AMKin jälkeen niin voi suuntautua myös tänne ylempään ammattikorkeakouluun. Eli silloin täytyy tuon AMKin tutkinnon jälkeen niin olla työkokemusta vähintään se 3 vuotta. Ja tässä nyt on esimerkkejä tuolta insinööri, ylempi ammattikorkeakoulututkinto, eli talotekniikka, ylempi tutkinto-ohjelma. Restonomi, ylempi, palveluliiketoiminnan johtaminen ja kehittäminen ja sitten Restonomi, ylempi, uudistava johtaminen. Sitten on tänne liiketoiminnan puolelle Tradenomi, johtaminen ja palveluliiketoiminta ja sitten yrittäjyyden ylempi tutkinto-ohjelma. Ja tietenkään se ei vielä tähän lopu, eli yliopistossakin meillä voi opiskella näitä tutkintoja sitten ylemmässä, eli siellä on näitä ainakin Arton puolen opintoja. Joo, eli siellä on niin tekniikan kandidaatti ja diplomi-insinööri, korne- ja rakennustekniikka. Sitten on myös tekniikan kandi- ja diplomi-insinööri, rakennus- ja yhdyskuntatekniikka. Sitten on tekniikan kandidaatti ja diplomi-insinööri, tuotantotalous. Ja sitten myös jatko-opintona sitten yliopistossa voi opiskella esimerkiksi liiketoimintaosaamisen tohtoriohjelmaa ja tekniikan tohtoria. Eli se niin sanotusti jatko-opiskelumahdollisuuksia on runsaasti jo pelkästään perustutkinnon suorittaneilla. Että se on siinä mielessä, että sitä ei monikaan ei edes sillain hoksaa, että minkälaiset mahdollisuudet on sitten edetä alalla ja hankkia sitä osaamista ja tietotaitoa sitä kautta. Kyllä, ihan todellakin kattavat mahdollisuudet on meidänkin alalla jatkaa, jos tuntuu, että niinkö on niitä haluja sitten. No niin, olisiko nyt kysymyksiä tullut? Et voitaisiin vastata. Chattikentässä ei ole nyt tullut yhtään kysymystä, mutta olisiko kuulijoilla herännyt kysymyksiä? Hiljasta tuntuu olevan. Joo, mutta kiitos tosi paljon hyvästä ja kattavasta esityksestä ja monipuolista. On opiskellut puhtaus- ja kiinteistöalalla ja paljon on eri valinnan vaihtoehtoja ja pitkälle voi jatkokouluttautua, että aika hieno ala. Nyt jos kysymyksiä ei ole, niin tallenne löytyy sitten sieltä tämän saman Teams-linkin kautta, jos sitä haluaa vielä myöhemmin katsoa.
Ja sitten safarit jatkuvat ensi tiistaina kello 14.30 ja silloin esittelyvuorossa on musiikkiala ja kuvallisen ilmaisun alat. Että tervetuloa sitten viikon kuluttua taas safareille. Ja jos ei ole kysyttävää eikä kommentoitavaa, niin tältä erältä sitten voin toivottaa vain hyvää päivän jatkoa ja kiitos kaikille osallistujille. Kiitoksia. Kiitos. Näkemiin. Joo, hei hei. Hei.